Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, aiheena muun muassa aivot. Ja muun muassa oppimisesta ja muistista, miten näitä voi kehittää. Yksi asia. Kerron tässä yhden jutun, että tuolla luki netissä, että oli kaksi koeryhmää ja toisille soitettiin musiikkia yhtä aikaa jonkun oppimistehtävän aikana ja toiselle ei soitettu. Ja nämä, kenelle soitettiin musiikkia, niin tulokset oli lähes 90% parempia. Eli se musiikki, se menee täältä selkäytimeen, se on niin selkäytimessä tämä musiikki, että se liittyy varmaankin ihmisen tämmöiseen hyvin varhaiseen kehitysvaiheeseen, tämä musiikki. Ja saattaa olla, että ensimmäiset ihmiset osasivat jotain soittaa ennen kuin oppivat puhumaan. Se on hyvin mahdollista. Mitä tähän puhumiseen tulee, niin oletetaan, että ihmiskunta oppisi puhumaan noin 200 000 vuotta sitten, ja se liittyy ihmisen kurkunpään rakenteen muuttumiseen, mikä mahdollisti tämän puhumisen. Siinä tapahtuisi tämmöinen evoluutiokehitys, ja siksi meillä on puhetaitoa. No, sitten menee näihin tiettyihin nikseihin. Kun mietit jotain, niin ajattele samaan aikaan vaikka jotain värejä. Ja vaikka kuuntelisikaan musiikkia, niin kuuntele mielessäsi jotain. Painat mieleen jotain kappaletta, minkä aikaisemmin olet kuullut ja ole niin kuin kuuntelevaa vanaasi sitä. Ja sitten mennään näihin luonnon omiin nikseihin, millä muistia voi kehittää ja parantaa. Se on rosamiini. Se pelkkä, jo tämä rosamiinin haju aktivoi aivot. Ja vielä parempi kuin sitä syö. Se on mauste ja se ei ole niin mahdottoman kalliskaan. Siinä on jotain sellaisia kemikaaleja, mitkä menee tänne aivoihin, jotka sitten pistävät pyörimään nämä synapsiyhteydet. Sitten kannattaa myös tätä kanelia suosia, vaikka se ei suoraan nyt ihan suoraan aivoihin vaikutakaan. Nimittäin kanelilla on sellainen terveellinen vaikutus, että se on luonnon oma antibiootti. Ja kanelista saadaan kuulemma eristettyä sellaisia aineita, jotka tuhoavat bakteereita. Muun muassa jopa sairaalabakteereita. Siitä voidaan eristää näitä aineita, mitkä tehoaa niihin, kun ei tavalliset antibiootit enää tepsi. Kanelia, tämä rosamiini, se on hyvä yhdistelmä. Minä syön sitä nykyisin, olen syönyt sitä muutaman kuukauden kahvin kanssa ja ruokaan sekoitettuna. Ja ei se kaneli niin karvasta ole, kyllä se kurkusta alas menee pikkasen mausteeksi, vähän hivenen suolaa siihen, maitoa pikkasen, siihen yleensä kahvin kanssa. Makeutusainetta hieman enemmän, mutta ei sokeria, ja sitten vaan nopeasti kaataa se kurkusta alas, niin kyllä se ei se mikään niin mahdottoman paha juoda ole, ei ollenkaan. Ja
että mä en tiedä, olenko viisastunut. Vaikea mitata, ei kukaan mitannut mun viisautta. Että tämän ikäiset täällä YouTubessa, niin mä olen poikkeus, että minä olen täällä. Täydellinen poikkeus, täällä ei minun ikäisiä juurikaan ole. Vaan lähinnä tämä YouTube, se on nuorten juttu. Mutta ei tässä mitään ikärejaa ole, kyllä sen puoleen juu. Mutta aivoihin kannattaa aina prepaata, oli sitten missä iässä hyvänsä. Aina kannattaa aivot pystyvät oppimaan nuorena ja keskikäisenä ja siitä yli. Ei siinä ole mitään, ne pystyy mukautumaan ja oppimaan uutta. Mutta kielen opetuksessa lapset ovat kyllä etulyöntiasemassa, nimittäin he oppivat hyvin varhaisessa vaiheessa valtavan hyvin. Kun ovat oppineet ensinkin oman äidinkielensä, niin he oppivat vieraan kielen tavattoman hyvin ja oppivat tämän oikean intonaationkin. Meillä aikuisilla tämä on vähän heikompi tämä oppimiskyky kieliin. Lapset oppivat sen luonnostaan, eikä he mieti mitään kielioppirakenteita, he vaan oppivat yksinkertaisesti. Ja aikuinen, se ei mene niin nopeasti kaaliin niin sanotusti. Mutta kyllä sitä voi harjoitella, kun esimerkiksi näin, että ja sitten det finns många stora fabriker i Sverige. Nej. Я не говорит по-русски, конечно, сегодня. Kyllähän näitä voi yrittää oppia. Ja minä tuossa olen opetellutkin jo useita kieliä. Ja sitten kun loppuu sanat kesken, niin mun täytyy napata sitten lainata vierasta kielestä se lainasana sieltä, jos en mä jotain tiettyä sanaa muista. Mutta sitten sen yhtäkkiä saattaa jopa muistaakin. Korostan, että mä olen pääasiassa itse oppinut tämä kaikki, lähes kaikki nämä vieraat kielet, niin mä olen niin melkein itse oppinut. Ja ei mun siinä tarvitse mitään paperia, jos minä puhun nyt vieraalla kielellä jotain, niin en mä siinä paperia, muistilappua tarvitse. Kyllä se tulee sitten, jos on tullakseen, aivan samalla tavalla kuin puhuu äidinkieltä, niin aivan samalla tulee se vieraalla kielelläkin se ajatus ulos, jos on tullakseen. Suurin virhe on se, että me tuijotamme omiin virheisiimme ja sitten me pysty oppimaan, jos me pelkäämme, että virheitä tulee. Niin no, eihän siinä ikinä opi, jos virheitä pelkää. Sehän siinä on, nämä aikuisten oppimistavat ovat täysin vääriä sillä tavalla, että he tuijottavat näihin virheisiin ja niitä tulee, kun opettelee, tekevällä sattuu virheitä. Mutta niistä pitää ottaa opiksi ja eikä kiinnittää liikaa huomiota siihen, mitä muuta osaa sitten. Mutta eipä muuta, tämä aivojen toiminnasta ja palataan taas asiaan tässä. Mä olen näitä sivuilla käsitellyt valtavan paljon tätä ihmisen aivotoimintaa ja muistia ja oppimista ja vähän joka asiaa. Ja tämä on mun ajatusta hyvin lähellä, tällaiset oppimiseen liittyvät jutut, että ne kiinnostaa minua. Eipä muuta.